Muuten kohta pidätellä, täytyy suolet pullistele. Adresse mun kiesistäkin näkyy, mä puristelen rattiin. Nyt mulla on näytön paikka, koko ajan hana vaikka vasta tulee viekkaista. Ei oo vaara jäädä jälkeen, ota vauhti pari markka. Nyt sun kanne olla tarkka, ketä tuli taas vaihdan isompaa vaihetta. Ja jos ne loppu kesken vaihdan isoa painetta. Pullos tossi jame eden, mulla on valoja näyttö suuria määriä. Hummiruori liikkuu polta kummi, huuta kova nuppi, supi takka kumipala. Kevoimat nousee luida aurinko, mun auton kulta ei mua kiinni, 100 kuka lupa. Tää kiintyy pari sekas, pari eka sattu kallis. Konseptaalis kadun vesty taavis, ettei satu jaku. Mä lähen kissa, mä menen kissas vittu luja. Ja sun kissa istuu vieressä, eli hilaa, siis muualla mä oon hurja päijä, mä tuun luja tänään läpi, mä oon kuski susta.